Hilvi. Hampaaton läski on maistamassa täällä Adrian kanapallia. Kanapalli lihavalmiste roilerin lihasta. Nonni. Tuoksu on ihan miellyttävä. Otetaanpa sitä kanapallia. Tuolta se näyttää. No, niin sitten vaan maistamaan. Aistuksen mautonta. Varsinkin kun vertaa näihin niin possuleikkeleisiin. No, ei tämä paha ole. Mutta pieni pettymys kyllä. No, antan tälle arvosanaksi 2,5/5, jos tuo loppuun tulee syötyä. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni appelsiini ja mäntäliini mehu. Oi. Tekipäs se höpyä. Noin, mukavat päivät. Se on morjes.